jos olet lähdössä Gran Canarialle maantiepyöräilemään, niin tässä videossa mä esittelen 4 sellaista reittiä, mistä mä en ole tehnyt erillisiä videoita. Ekaksi Ayegaures. Ayegaureksen laakso, se on lyhyt, mutta niin kaikessa lyhyydessään se on yllättävän hyvin pakattu kaikkea, mitä voi Kanarian pyöräreitiltä odottaa. Siinä on helppo mennä ja siinä on makeita mäkiä ja hiusneula zigzagia ylös ja kivoja valkoisia kyliä ja hienoa paikallista kuivaa kasvillisuutta. Ja kun tämä on lyhyt ja ylämäkikään ei ole kauhean pitkä, vaikka se näyttää niin kuin majesteettiselta just tässä näin, niin tämä sopii tosi monen tyyppisille pyöräilijöille ja siellä näkyykin aika usein sitten on sekä sähköpyörillä että muuten maastopyörillä kulkevia ja pariskuntia ynnä muita. Ja tämä on kyllä tosi mainio, että tämä varsinainen vuorenseinä tässä ei ole kuin olisiko 3,5 enintään 4 kilometriä pitkä ja ei mitenkään mahdottoman jyrkkiä pätkiä siinä. Tämä on suoraan Maspalomaksesta pohjoiseen. Siinä on 2 samansuuntaista tietä, jotka tekee loopin GC504 ja 503. Ja suoraan tuolta niin kuin rannan tuntumasta, niin se on yhteensä 30, eli se käy ihan sitten yhtä lailla vaikka tämmöiseksi lisälenkiksi jonkun toisen lenkin jälkeen. No, kun mennään vastapäivään, joka on se suunta, jota mä suosittelin ensisijaisesti, niin siinä sitten loppuvaiheessa lasketellaan kivasti tässä näin. Tuolla näkyy edessä meri ja Playa del Ingles ja lasketellaan sitten aika kovavauhtista suoraan alamäkeen sitten tällaiseen kylään kuin Montagna La Data. Niin siinä kannattaa kyllä jossain määrin sitten olla huolellinen ja pitää käsiä jarruilla. Esimerkiksi tässä näkyy, että tuossa oli just auto peruuttamassa sitten talon pihaan, että siinä saattaa yllättäen tulla kyllä leikkiviä lapsia ja mitä tahansa. Samaten sen kylän jälkeen on tosi makea alamäki, jota olisi kiva päästellä tästä näin. Tämä jyrkkenee ja kiihtyy tästä näin, mutta siellä tulee myös semmoista risteystä ja liikennettä, että varovaisuutta siinä. Eli tämän sorttinen, niin toisinkin päin se voi ajaa ja ihan hyvä. Hyvä on niinkin päin, hyvin eri luonteinen vaan sitten. Toinen esiteltävä tässä on yksi klassikko kanssa täällä alueella. Ayacata on tuolla ihan tämän reitin pohjoiskulmalla. Ja tässä mä ajan tämän nyt vastapäivään. Vaikka useimmiten tämä ehkä ajetaan myötäpäivään, kun halutaan ensin kiivetä upea Sorian mäki. Mutta tässä mä lähdin ajamaan GC60 tämmöisen vähän isommalle paikkakunnalle San Bartolomeo de Tirahanaan. Ja siihen saakka aika tasasta ja ihan hyvä tie. Ja tässä vielä näkyy hyvä tie, mutta sen jälkeen niin pinta muuttuu ihan oleellisesti tosi rososeksi. Ja sitten tuosta 900 metristä San Bartolomeesta sitten Ayacataan, tai oikeastaan tähän 1200 sijaitsevalle rinteen ylitykselle, niin enimmäkseen on tosi rososta ja aika raskas sitä varten, että se on niin huono se pinta. No, tässä ollaan just ylittämässä 1200, ollaan päästy niin kuin tämmöinen vuorenharjanne. Ja sen jälkeen onkin sitten jo suht helppoa, että pikkusen alamäkeä ja hiukan sitten vielä ylämäkeen tonne Ayacataan. Ayacata on kiva paikka, se on tämmöinen risteyskohta monille reiteille ja siellä on parikin hyvää kahvilaa, että se on tämmöinen sopiva pysähdyspaikka. Että siellä on useimmiten pyöräilijät pysähtyy semmoisessa kuin Casa Melo. Ja ihan kiva paikka, mutta usein aika kansoitettu. Ja vähän niin kuin sitä ennen täältä idästä tullessa on sitten tämmöinen kuin Bar de Candelilla, joka oli kanssa kiva fiilis siellä pysähdyspaikkana. Siellä ruokaa sitten taas mukavasti pientä myöntästä lasketaan kohti Soriaa ja oikeastaan Tauro Pass on se paikka, mistä haarautuu sitten vasemmalle Soriaan ja oikealle sitten kohti Mogania, tämä Serendipity Climb. Eli tässä oli tämä
haarautumiskohta. Ja tässä on kanssa niin kun, pitkin pätkää sitten, ennen kuin päästään tuohon Sorjan alaosaan, niin aika huono pintaa. Ja sitten kun näitä autoja tulee ja on vähän kapeita, niin täällä kanssa pitää olla hereillä koko ajan, kun laskettelee alaspäin. Tämähän on tiukka ajaa ylöspäin, mutta sen verran se täristää, että ei ole ihan helppo tämä yläosakaan ennen kuin saavutaan sitten tähän Barranquilla Andresin, josta alkaa se varsinainen klassisesti tunnettu Sorjan nousu, ja tässä tapauksessa nyt sitten alamäki. Et jos ei sitä muuten ajanut, niin ehdottomasti kyllä kannattaa ajaa tämä reitti toisinpäin tai tulla erikseen. Itsehän mä tässä kaksi kertaa taisin nousta tämän viikon aikana Sorjan muuten, ja sitten mä ajattelin, että no tämän reitin mä teen nyt sitten päinvastaisessa järjestyksessä. Kolmas, eli Pico de las Nieves on tässä, eli se korkein vuori on varsinaisesti se esittelykohteena. Tuossa näette reitin, mitä nyt tällä kertaa ajoin. Sinne on sekä reitti suoraan etelästä GC60 ja sitten idästä kaksi eri vaihtoehtoa. Ingenio-nimisestä kylästä tai pienestä kaupungista suoraan Pico de las Nievekselle, se on ehkä jyrkin. Ja sitten tämä pisin, eli kohti Koillista ensin Telden kaupunkiin ja siitä, mistä tämä videokin nyt alkaa, niin siitä sitten ylös. Ja jos menee tuonne Ingenioon tai Teldeen, niin siinä on ensin 30-40 kilsaa semmoista aika tasasta, vähän tylsääkin pätkää, mutta sen jälkeen on tosi komeeta. Ja mä en saanut itse tuolta kuvaa, oli aika huono keli ja oli vähän haasteita kameran kanssa, niin tässä on tämän tapahtuman järjestäjän ottamaa kuvaa meidän joulukuun 2021 ajosta ja oli tuulista ja sateista ja keskellä pilveä mentiin, mutta ehdottomasti jos ei ole Pico de las Nieveksellä käynyt, niin ei voi kuin suositella, että ihan loistava paikka. Sitten yksi tämmöinen niin kuin puolen päivän lenkki, semmoinen kiva, niin kuin näkyy tuossa ihan lounaisrannikolla Playa del Inglesista tai Maspalomaksesta Taurittoon. Ennen vanhaahan mettiin Moganiin asti, mutta siellä on yksi tiesortuma ja sinne ei pääse, niin Taurito on siinä sen tiesortuman just sitä ennen oleva paikka. Ja siitä tulee sopiva tämmönen, niin kuin, vähän tämmöinen vaihtelevaa rantatietä oleva, yhteensä 54-55 kilometriä, vähän riippuu mistä lähtee, 50-60 oleva suht tasainen lenkki, mutta siinä on kuitenkin semmoista pientä nousua ja laskua, ei mitään kauhean pitkää, että on aika virkeä ja pirteä. Tauriton rannalla on sitten kivoja kahviloita ja ravintoloita, missä voi käydä syömässä. Ja tämä on myös semmoinen lenkki, että tämän voi yhdistää johonkin toiseen, esimerkiksi tuohon Aijegaureksen vetoon, mikä tuossa oli alussa, niin siitä tulee semmoinen mainio 890 sitten yhteensä, eikä varmaan nousua kuitenkaan kuin 1000 korkeusmetriä kaikkinensa. Eli tällaiset neljä tosi suositeltavaa reittiä, ja jos et ole vielä katsonut joko mun blogista tai sitten tuosta YouTube-kanavalta, eli kanava mun nimellä Esko Lius, niin siellä on sitten muutamista muista klassikkoreiteistä vielä tarkemmat kuvaukset, niin tsekkaa ne, ja jos et, niin aja ainakin nämä. Hauskaa reissua.